Hei moro. Mä sain silloin vielä. Mun tuli se tuntivideo, tuli tunti saatu nukuttua. Mut mä sain vielä sen jälkeen, hei. Hei mä sain nukuttua niinku. Jumaliste. Ainakin 5 tuntia. 5 tuntia, tää on mun ennätys pitkää aikaa. Aivan mahtavaa. 5 tuntia, hei. 5 tuntia. Mä olin ihan täpinöissäni tuolla hoitsujen kanssa aamulla. Mä menin sinne, että joku kysyi, että millaista sä oot saanut nukuttua. Niin mä sanoin, että kuule, luoja parat, kun et uskokkaan. Tunnin aluksi, mutta sitten mä nukuin 5 tuntia sen jälkeen. Mä menin aamun verenpaineet mittaamaan sen, ja mä sanoin, että 5 tuntia. 5 tuntia siihen, vai ainakin 5 tuntia. Joo, täällä hakataan vasaralla ja mulla on aivan hermot riakaleena. Eilen porattiin, mulla on misofonia tosiaan, mä häiritsee tämmöset äänet ihan vittuna, että täällä vasaroidaan nyt, joku tekee röi-hommia täällä ja vasara paukkuu ja hermot on riakaleena. Täällä vasaroidaan, hermo on aivan riakaleena oikeesti. Joo. Vasara paukkuu ja eilen oli pora. No, kyllä nyt täytyy huoltaa ja sillä mä en ymmärrän, kyllä mä en ole tyhmä, mutta hermo riakaleena, vasara paukkuu. Ai niin! Mä soittelin sairaalaa ja sieltä soitettiin takas. Mulla todettiin hei verenpainetauti. Voi onnitella. Voi onnitella. Mulla on verenpainetauti. Ja sit se diabetesasia on vielä vähän kysymysmerkki. Se on vielä kysymysmerkki, siitä soittaa lääkäri myöhemmin ja katellaan sitä hommaa, mut hei! Vähän tommonen sateisen puoleinen. Ihan jees. Hei, kaikki hyvä kaikille.